Kristian Oljakka, Autoliitto Härmä. Erittäin tasainen lähtö, numero 24. Sieltä ulkoa reunasta Kristian Oljakka oli hieman edellä muita ja Kristian myöskin tuon kärjen vie. Kristian menee ensimmäisenä tuohon etusarjan jälkeiseen kaarteeseen. Sitten tullaan melko kovassa rykelmässä ja Etelämäen marjapuuron värinen auto numero 18 tällä hetkellä kolmantena. Lappeenrannasta väriä viedään siellä. Toisena on numero 19, Jyrki Ritala Vaasan urheiluautoilijoista. Ja tiukkaa taistelua kärjestä. Ritala ahdistelee erittäin pahasti Oljakkaa. Löytääkö sen paikan, mistä kuittaa? Oljakka polkee karkuun koko ajan, niin kuin kunnon kisoissa pitääkin. Ja kolmantena edelleenkin Mika Etelämäki Lappajärven urheiluautoilijoista. Mika, pystyykö Mika pitämään tuon paikan? Numero 22, Matti Toivola tukkii väkisin ohi tuolta välistä. Takasolla johtaa edelleen Kristian Oljakka ja Jola, joka äsken kuittasin Etelämäen ohitse. Etelämäkeä ahdistellaan edelleen tuossa, mutta pystyykö hän pitämään neljännen paikkansa? Näyttää siltä, että pystyy. Voittoon ajaa Kristian Oljakka. Toisena Jyrki Ritala, sitten Matti Toivola, sitten Mika Etelämäki, seuraavana Ari Ikola ja sitten numero 21 Tapani Kortehisto ja sitten numero 20 Taina Kukkola. Taina pysyy hyvin poikien mukana.